Hei! Meillä on tässä H2O Rock Tapein älyttömän hyvä teippi. Nyt me on saatu jotain ihan uutta mullistavaa Rion teippi, joka nyt ensimmäistä kertaa avataan. Ihan kädet tärisee. Tämä on siis teippi, joka reagoi liikkeeseen. Mitä nopeammin se niin kuin liikkuu kautta venyy, niin sen voimakkaammin se vastustaa sitä liikettä tai jarruttaa, ei vastustaa, jarruttaa liikettä. Tässä on uudenlainen Rion mullistava teknologia tosiaan, jota tämmöistä ei ole muualla maailmassa vielä kokeiltu. Ja nyt mä saan ensimmäistä kertaa tätä käteeni. Katsotaan minkälainen. Miltä tämä tuntuu hypistellä vähän sormissa. Täällä on tämmöisiä niin sanottuja prikat, 25 senttiä pitkä. Aika kivan näköinen väritkin. Nyt avaa sitä ja katsotaan miten se nyt toimii. Tuntuu tosi jämäkältä. Onpa jännä tunne. Erilainen. Venyy hyvin. Ja tosiaan mitä lujempaa mä niin kun nopeammin vedän, sen enemmän se pitäisi vastustaa. Tai jarruttaa, sori taas väärä termi. Mutta näyttää todella hyvältä. Heti ensimmäisenä tulee mieleen, että varmaan tämmöisessä ainakin liikkeen tukemisessa, mutta kuinka paljon sillä saadaan myös muuta hyötyä, niin se on mielenkiintoista sitten nähdä. Me aletaan heti testaamaan vähän, että mitä kaikkea tällä pystyisi tekemään, mutta tuntuu kyllä tosi makealta käsissä. Nyt otatte sitten vielä, me tehdään tässä teippaustestiä, että saadaan itse tunnettakaan sitä, miltä se oikeasti tuntuu. Mutta vaikuttaa erittäin lupaavalta. Käykää tutustumassa, katsomassa videoita, niin saatte lisäinfoa. rocktape.fi